Lohjan urheilumessut järjestetään Sporttikeskus Tennarissa elokuun 22. ja 23. päivä elokuuta. Minulla on nyt haastateltavana messujen järjestäjä Laura Savolainen. Hei Laura. Hei. Mistä sait idean lähteä järjestämään Lohjalle urheilumessuja? No ihan siitä, että on ollut mukana seuratoiminnassa ihan pienestä pitäen. Ja sitten ajatus syntyi siitä, että haluan tuoda liikkumisen iloa myös mahdollisimman monille lohjalaisille ja lähipaikkakunnan alueelle. Eli ihan seurat pääsis tuomaan omaa toimintaa tutuksi enemmän, mitä siellä sitten harrastetaan ja toimitaan. Mitä kaikkia kävijä voi urheilumessuilta löytää? Alueen urheiluseuroja, yrityksiä, yhteistyömahdollisuuksia, uusia kontakteja, tuttavuuksia sekä urheilumessuilta voi löytää ihan uutta inspiraatiota omaan uuteen harrastamiseen sekä vanhaan harrastamiseen. Urheilumessuilta löytää myös urheilutanne Kirpputorin sekä puhujia ja bändiä ja musiikkia. Hyvää fiilistä! Pidät tärkeänä, että lohjalaiset ja lähialueiden urheiluseurat ja yritykset tekisivät enemmän yhteistyötä. Kerro ajatuksistasi lisää. Joo, eli ihan siis yhteistyö on mielestäni kaiken perusta. Ja se, että monet lajit voi myös tukea toinen toisiaan. Eli välttämättä meidän ei tarvitse ajatella, että me kilpailtaisiin keskenään, vaan nähtäisikin se kääntöpuoli, eli me voitaisiin lyödä niin kuin vahvaksi se oma päälaji. Eli esimerkiksi jääkiekolle ei välttämättä tekisi pahitteeksi harrastaa voimistelua ja päinvastoin. Eli monipuolinen liikunta myös ehkäisee monet tämmöiset liikuntavammat ja myös pidemmän päälle sitten luo vahvaa taustaa myös urheilijalle. Pidetäänkö messut ensi vuonnakin? No todellakin pidetään, eli tehdään yhdessä oikein hyvät messut ja näin pystytään sitten järjestämään ensi vuonna vielä paremmat messut. Kiitos Laura haastattelusta ja nähdään elokuussa messuilla. Nähdään, kiitos. Lohjan urheilumessut järjestetään Sporttikeskus Tennarissa elokuun 22. ja 23. päivä elokuuta.